Hei, nimeni on Anna Ovaska ja toimin Suojellaan lapsia ry:llä lainopillisena asiantuntijana. Tervetuloa kuuntelemaan Suojellaan lapsia ry:n Ois kiva tietää -sarjaa. Sarjassa puhutaan, mitä olisi hyvä tietää, jotta aikuinen voisi varmistaa, että lapsi on turvallisesti digiliikenteessä. Sarjan jaksoissa haastattelemme turvallisesti digiliikenteessä yhteistyökumppanien asiantuntijoita ja kuulemme heidän näkökulmiaan digiturvataitoihin liittyen. Ensimmäisessä jaksossa haastattelen toiminnanjohtajaamme erityisasiantuntija, psykoterapeuttia Niina Vaaranen-Valkosta. Tervetuloa Niina. Hei Niina, olisi kiva tietää, miksi digiturvataidoista puhutaan tällä hetkellä niin paljon? Miksi sä luulet, että ne on nyt niin pinnalla? No, erittäin hyvä kysymys ja kyllä me ajatellaan täällä Suojellaan lapsia ry:ssä, että toki tämä korona-aika on yksi sellainen merkittävä tekijä, mutta onhan teknologia kehittynyt ihan valtavasti viime vuosina. Ja sen takia sitten myös, että yhä nuoremmat ja nuoremmat lapset käyttää ja hyödyntää teknologiaa ja digitaalisia laitteita. Ja sen kautta sitten on tärkeää myös puhua digiturvataidoista. Toki on nyt myös niin, että mediassa usein julkaistaan aina kun tapahtuu jotain kurjaa tai inhottavaa, joka liittyy digitaaliseen mediaan ja paljon vähemmän sellaisia hyviä ja mukavia asioita, joita olisi tosi tärkeää nostaa myös esille. Digiturvataidot on äärimmäisen tärkeä, suorastaan kansalaistaito tänä päivänä ja senpä takia meillä tässä Suojellaan lapsia ry:ssä tämä Turvallisesti digiliikenteessä -projekti edistää ja vahvistaa erityisesti lasten digiturvataitoja. Mutta kuten puhuttiin, niin ne on nyt pinnalla ja hieno asia oikeastaan, että niistä puhutaan, koska sitä kautta tietoisuus lisääntyy ja tietoisuus auttaa toimimaan. Tosi hyviä pointteja, kiitos Niina. No Niina, nyt kun me tiedetään, että digiturvataidot on tosi tärkeitä ja niistä on hirveän tärkeää puhua, niin minkä ikäisenä sä luulet, että lapselle pitäisi alkaa puhumaan digiturvataidoista? No, toi on tosi tärkeä kysymys ja kyllä itse ajattelen, että digiturvataidoista tulee alkaa niin kuin keskustella ja opettamaan ihan silloin, kun lapsi saa ensimmäisen laitteen. Että jotenkin on nähnyt joskus sellaisia niin kuin pieniä lapsia, joilla on niin kuin sormi ja asentokin jo sellaisen niin kuin scrollaamiseen, jotenkin kauhean tottuneesti he scrollaa erilaisia näyttöjä, joko iPadia tai puhelinta. Että kyllä pienet lapset on näppäriä käyttämään erilaisia digitaalisia välineitä ja silloin heille tulee alkaa myös ohjeistaa digiturvataidoista. No niin, Niina, seuraava kysymys. Eli millä tavalla sä uskot, että aikuinen pystyisi parhaalla tavalla tukemaan lasta turvallisessa median käytössä ja mitä on sellaisia tapoja, mitä ihan jokainen meistä voisi hyödyntää? Joo, tosi tärkeä kysymys ja ajatellaan, että jokainen aikuinen voi olla se henkilö, joka pystyy lapselle ohjeistamaan digiturvataitoja. Ja siinä ehkä se kaikista tärkein asia on se, että on läsnä siinä lapsen digiarjessa. Et ihan yhtä lailla on kiinnostunut, mitä lapsi tekee siitä siellä netissä, missä alustoilla hän vierailee ja jollain lailla kyselee vähän, että missä oot ja minne oot menossa ja kenen kanssa juttelet ja mitä tykkäät tehdä. Lapsethan kauhean mielellään kertoo, mitä he tekee ja jos he tykkää jostain pelistä tai muusta, niin he mielellään kertoo, miten se toimii. Ja oikeastaan meidän aikuisten velvollisuus on olla kiinnostuneita lapsen digiarjesta. Tosi hyviä pointteja ja ihan vaan sellaisen tarkennuksen kysyisin, että ootko siis sitä mieltä, että se on myös niin kuin jokaisen aikuisen velvollisuus, että ei pelkästään niiden vanhempien velvollisuus? Kyllä, hyvä tarkennus. Jotenkin pitäisi huomioida, että jos me halutaan kasvattaa Suomessa sellaista vahvaa digitaalista kansalaista, niin meillä ei ole mitään diginatiiveja. Kukaan lapsi ei jotenkin synny taitojen ja tiedon kanssa, vaan se tulee meidän kaikkien aikuisten kautta. Ihan siellä varhaiskasvatuksessa, kouluissa, kotona ja ihan joka paikassa niin on valtavan tärkeää ohjeistaa lasta digiturvataidoista ja sellaiseen median käyttöön, koska se on oikeastaan todella tärkeä asia tänä päivänä.
Hei Niina, olisi kiva tietää, mitä riskejä sä näet, jos digiturvataitoja ei opeteta lapsille? Tämä on tosi tärkeä ja hyvä kysymys siinä, että meillähän yleensä lapsia kasvatetaan niin, että kunnioitetaan aikuisia ja ollaan ystävällisiä ja muistetaan sanoa kiitos ja kasvatetaan käyttäytymään hyvin. Ja se on hyvin ristiriidassa tällä hetkellä digitaalisen ympäristöjen kanssa, jossa täytyisi toimia aika lailla toisin. Ja siellähän lapselle digiturvataitoja kun ohjeistetaan, niin aika lailla täytyisi sanoa, että sano reippaasti ei, älä hyväksy ketään tuntemattomia ystäväpyyntöjä ja ei tarvitse tuntemattomien kontakteihin ja erilaisiin chatteihin tai viesteihin vastata. Eli pitäisi toimia aika lailla toisin, mitä me sitten kasvatetaan ihan muuten. Ja tämä on mun mielestä sellainen asia, mikä on tosi tärkeä huomioida, koska jos lapsella ei ole oikeastaan niitä digiturvataitoja ja niitä tietoa siitä, että mitä hän tekee hankalassa tilanteessa tai hämmentävässä tilanteessa, kun hän liikkuu digitaalisissa ympäristöissä, niin silloin hän toki on altis myös erilaiseen kiusaamiseen, häirintään, erilaiseen houkutteluun ja jopa seksuaaliväkivallan riski on olemassa. Tosi hyviä pointteja ja mulla tuli vielä semmoinen mieleen, että mun mielestä on tärkeää myös nuorille opettaa niitä digiturvataitoja, koska nuoret voi tietämättään syyllistyä itse sitten tekoihin, joilla voi olla laillisia seuraamuksia, esimerkiksi joidenkin kuvien tai videoiden edelleen lähettäminen tai sitten jonkinlaiset muut teot verkossa, millä voikin olla sitten heidän tietämättään laillisia seurauksia. Eli mun mielestä on siksi tosi tärkeää, että digiturvataitoja opetetaan ihan kaikenikäisille lapsille ja nuorille ja miksei myös tietty aikuisillekin. Kyllä, äärimmäisen tärkeitä pointteja. Meillähän on valitettavasti tällaisia ennakkotapauksiakin, esimerkiksi Tanskassa, missä aika moni nuori ja nuori aikuinenkin syyllistyi sitten rikokseen, koska he ei oikeastaan käsittänyt, että mitä he sitten loppupeleissä teki, kun he jakoi tällaista laitonta videota eteenpäin. Eli nämä on valtavan tärkeitä ja aika vähän näistä puhutaan ja tietyllä tavalla esimerkiksi nuorten osalta niin suojaikäraja on varsin tuttu monelle nuorelle, suomalaiselle nuorelle, että se kyllä tulee varsin selvästi aika monessakin kohtaa, että nuoret on hyvin tietoisia siitä, mutta sitten aika lailla on epätietoisuutta esimerkiksi siitä, että kuvamateriaalin osalta, esimerkiksi alaston kuvien osalta, niin ikäraja on 18. Tosi tärkeitä pointteja, kiitos Niina. Sitten mun mielestä olisi Niina tosi kiva tietää, miten sä lähtisit keskustelemaan lapsen kanssa digiturvataidoista. Joo, tämä on tosi hyvä ja jotenkin mä tykkään tästä aina keskustellakin. Eli meillä on valtavan usein aina me aikuiset aletaan keskustelemaan digiturvataidoista silloin, kun jotain kurjaa tai hämmentävää on tapahtunut tai ikään kuin silloin, kun jotain on jo sattunut. Ja se on kyllä sellainen huono tapa toimia, että enemmänkin meidän pitäisi olla etupainotteisesti liikenteessä. Ja kaikista paras tapa aloittaa digiturvataidoista keskusteleminen ja niiden ohjeistaminen lapsen kanssa on se, että aloittaa mukavista ja kivoista asioista aina. Eli sitä kautta mallintaa sitä keskustelua, antaa itse esimerkkejä ja saa lapsen mukaan keskusteluun. Esimerkiksi, että ottaa vaikka 3 kivointa asiaa digiliikenteessä, että mitä tykkäät käyttää, mitä sovelluksia, mikä niissä on kivointa, kenen kanssa sitä tykkää eniten tehdä ja jotenkin kaikista mukavista asioista aloittaa sen keskustelun. Ja silloin, jos lapsi lähtee siihen hyvin, niin silloin hän pystyy hyvin lähtemään siihen keskusteluun. Ja vasta sitten oikeastaan kysyy, että no onko jotain sellaista kurjaa tai hämmentävää, mistä ei oikein tykkää itse siellä, kun tekee niitä kivojakin asioita. Että onko jotain sellaista tullut vastaan, minkä kokee kurjana. Ja tietenkin on valtavan tärkeää myös, että jos lapsen on hankala lähteä keskustelemaan niistä asioista, niin vanhempi voi sitä mallintaa. Eli omalla esimerkillään vaikka, että itse tykkään käyttää
Facebookia, koska siellä on valtavasti omia ystäviä ja sitä kautta on kiva viestitellä ja katsella, mitä ystäville kuuluu ja kiva katsoa kuvia. Ja sitten toisaalta kertoo, että miksi tykkää siitä ja kuinka paljon sitä käyttää. Ja sitten toisaalta taas, että kurjana asiana siellä on sellaiset tuntemattomien vaikka ystäväpyynnöt, joita ei tunne ollenkaan, tai viestit, joita voi tulla. Ja sitä kautta sitten mallintaa sitä keskustelua ja voi kysyä vaikka lapselta, että onko sulle tullut jotain sellaisia viestejä tuntemattomilta tai jotain hämmentäviä asioita. Tämä on valtavan tärkeä asia, koska lapsella pitäisi olla etukäteen, ennen kuin mitään sattuu, niin tieto siitä, että miten hän toimii hämmentävissä tilanteissa. Ja sitäkin vanhempi voi hyvin tai ammattilainen tai kuka tahansa lasten ja nuorten parissa toimiva niin kuin mallintaa siten, että sanoo, että kun mulle tulee esimerkiksi tällaisia viestejä, niin mä usein keskustelen tästä vaikka ystävien kanssa tai keskustelen tästä, vanhemmat voi sanoa, että keskustelee keskenään, että kuka olisi sellainen, että osaisitko sinä toimia siinä tilanteessa ja voitaisiko sopia vaikka, että näissä hämmentävissä ja kurissa tilanteissa sovitaan, että tulisi lapsi kertomaan niistä. Ja toisaalta se, että voi myös sanoa etukäteen, että oli asia mikä tahansa, niin vanhempi ei siitä hermostu eikä ota ikään kuin takavarikoi niitä digilaitteita, vaan käydään sitä keskustelua ja se kertomisen tärkeys on siinä se kaikista tärkein asia. Oikein mielenkiintoisia pointteja. Eli koet sä, että tärkeintä on just se, että näytetään esimerkin kautta lapselle, miten toimia ja miten keskustella asioista, ja sitten just se, että ei niin kuin pelotella sitä lasta sitten niin kuin digitaalisella medialla tai digilaitteilla, että ei kannata niin kuin lietsoa sitä paniikkia lapsessa. Niin, kyllähän lapsi pääsääntöisesti löytää aika usein aikuisten ohjaamanakin lapsille sopivia asioita ja sopivia sisältöjä ja oikeastaan lapsen digitaalisessa liikenteessä kulkeminen ja digilaitteiden käyttö on enimmäkseen ja pääsääntöisesti tosi niin kuin mukavaa, hyödyllistä ja kivaa. Ja senpä takia aina pitäisi lähteä siitä kivasta ja mukavasta liikkeelle eikä niistä kurista ja inhottavista asioista. Et kyllähän maailmassa kuitenkin on enemmän niin kuin hyvää ja hyviä ihmisiä kuin pahaa ja pahoja ihmisiä, että jollain lailla pidetään se mielessä. Ja on valtavan tärkeää keskustella lapsen kanssa, että kyllä meidän pienetkin lapset osaa todella hyvin kertoa erilaisista asioista, että me joskus vähän turhan vähänkin keskustellaan lasten kanssa ihan näistä digiturvataidoista, että moni ihan aika pienikin lapsi on voinut saada jo jotain hämmentävää tai jotain viestiketjuja on voinut olla, missä hän on sitten joutunut mukaan, että monella aika usein alaikäisellä niin sanotusti lapsella voi olla profiili jossain, missä hän on sen tehnyt. Että ne on valtavan tärkeitä keskusteluja, että miksi ne ikärajat on siellä ja miksi ei voi esimerkiksi perustaa lapselle jotain profiilia sellaiseen sovellukseen, missä on tarkat ikärajat. Tosi mielenkiintoisia pointteja, kiitos. No niin, Niina, sitten mun mielestä olisi kiva tietää, olisiko sulla jotain hyvää käytännön vinkkiä vanhemmille digiturvataitoihin liittyen ja niiden kehittämiseen liittyen? Joo, itse asiassa kuten aikaisemminkin puhuin siitä, että näin yhden ihanan pienen lapsen scrollaavan niin näppärästi, että oli varmaan scrollannut ennenkin, niin mä ajattelen sen, että kun meidän lapset on varsin taitavia teknisesti kaikkien laitteiden kanssa jo tänä päivänä ja he käyttää niitä varsin nuorena, niin yksi sellainen valtavan tärkeä käytännön neuvo on se, että opettaa lapselle jo totta kai ikätaso huomioiden, niin että miten otetaan esimerkiksi kännykästä tai digilaitteesta sellainen niin kuin kuvakaappaus siitä, että puhutaan screenshot, että opettaa sen lapselle, että miten se hänen digilaitteellaan otetaan. Ja sitten jollain lailla aina niin kuin ohjeistaa lasta, että jos tulee jotain hämmentävää, niin ei muuta kuin nappaa sen kuvan siitä hämmentävästä tilanteesta tai viestistä tai muusta ja tulee näyttämään sen
turvalliselle aikuiselle, usein vanhemmalle, jos puhutaan pienistä lapsista. Ja tämä on mun mielestä sellainen hyvä neuvo, koska tässä on sitten myös se, että kun sen oppii pienenä, niin sen taitaa myös sitten nuorena. Ja nämä on valtavan tärkeitä asioita, joista jää sitten ihan sitten, kun puhutaan nuorista, niin ihan todistusaineistoa. Ja se on sellainen käytännön neuvo, minkä voisi opettaa. Ja toinen vinkki on se, että varsin varhain aloitetaan se, että kun lapsi tulee kysymään jotain liittyen digitaaliseen mediaan tai ihan mitä tahansa, niin jotenkin aina oltaisiin silleen, että vau, että onpa hienoa ja kylläpä sä oot tosi niin kuin fiksu, kun tulit kysymään ja just noin ja ihan mahtavaa, että annetaan sitä niin kuin hyvää palautetta siitä, että lapsi niin kuin rohkaistuu ja saa vahvistusta siihen, että aina kannattaa tulla kertomaan vanhemmalle tai turvalliselle aikuiselle. Just tosi hyviä pointteja, eli siis kannustetaan sitä lasta siihen avoimuuteen ja siihen aikuiselle kertomiseen kaikissa asioissa jo nuoresta lähtien, että siitä tulisi sellainen luonteva tapa sille lapselle. Just näin. Ajattelen, että tämä on se valtavan tärkeä, että jotenkin se on vaan niin todella tärkeää, että me kannustetaan lapsia kertomaan. Me tiedetään kuitenkin, että ihan tutkimuksen kautta, että aika pieni määrä lapsista ja nuorista erityisesti sitten kertoo kurista ja hämmentävistä tapahtumista vanhemmille. Ja moni sitten voi pelätä sitä, että tulee jonkinnäköinen rangaistus siitä, että ei saa käyttää laitetta. Niin tämä on valtavan tärkeää jotenkin sen, minkä nuorena oppii, niin se vanhana taitaa. Ja jotenkin sitten mietin myös sitä, että miten me aikuiset käytetään meidän digilaitteita, että sekin on valtavan tärkeää. Että kuitenkin me tiedetään, että lapset oppii mallista kaikista eniten. Paljon niin kuin paremmin he oppii mallista, mitä sitten niin kuin siitä, että me kerrotaan heille ohjeistusta tai annetaan tietoa. Että kyllä meidän vanhempien myös itse on valtavan tärkeää miettiä, että miten me iltasella esimerkiksi käytetään meidän älylaitteita. Ja sen takia just se käytännön vinkkinä vielä sellainen älylaiteparkki tai kännykkäparkki tai muuta, minne kaikki perheen laitteet parkkeerataan illalla niin, että ilta rauhoittuu ja se koskee myös vanhempia, koska kyllä lapset seuraa aika tarkkaan, että mitä me vanhemmat siellä digiliikenteessä tehdään. Toinen on myös se, että kuinka paljon me keskitytään siihen, että mitä kaikkea me tykätään tai kuinka nopeasti me selvitetään, että mitä kaikkea kannattaa hyväksyä tai miten me muuten toimitaan. Että jos me annetaan lapselle sellaista mallia, että mekin ollaan vähän kärsimättömiä ja kannattaa vaan klikata kyllä, hyväksyn, niin kyllä me annetaan sellaista mallia sitten myös lapsille. Et siinä ehkä sellainen mallista oppiminen kannattaa muistaa, että jos on lapsen kanssa vaikka yhdessä tietokoneella jossain pelissä, niin on hyvä sanottaa sitä, että tässä pitää vähän katsoa, että mihin antaa luvan, tai tässä on hyvä katsoa, että pitäisi aina vähän pysähtyä ennen kuin ruksaa näitä asioita, että ei voi vaan niin kuin nopeasti ruksailla tietämättä, mihin antaa luvan. Nämä on sellaisia, että jotenkin mä ajattelen, että mallista lapsi oppii valtavasti, että kyllä meillä aikuisilla on aikamoinen vastuu siihen, että minkälaista mallia me annetaan siihen, miten me liikutaan turvallisesti digiliikenteessä. No niin, Niina, kiitos kun tulit juttelemaan digiturvataidoista tänne Ois kiva tietää -sarjaan. Kiitos tosi paljon, Anna. On ollut tosi makeata olla täällä ja tämä koko idea Ois kiva tietää on tosi hieno ja odotan innolla, mitä muut asiantuntijat tulee kertomaan lasten digiturvataidoista. Jes, eli Ois kiva tietää -sarja jatkuu sitten haastatteluilla, haastatellaan asiantuntijoita ja tietenkin meidän kaikkia yhteistyökumppaneita ja minäkin odotan innolla, että kuullaan sitten heidän mielipiteitä ja heidän näkökulmia digiturvataitoihin liittyen. Ja lisätietoja asiasta saat meidän nettisivuilta suojellaanlapsia.fi/digiliikenteessä. Sieltä löytyy mediakasvatussisältöä lapsille ja vanhemmille suomeksi, englanniksi ja ruotsiksi. Ja vielä tulevaisuudessa nyt just kehitetään siis sisältöä myös ammattilaisille. Ja ensi viikolla Niinan kanssa puhutaan sitten vielä digiturvataidoista liittyen netin lapsille haitalliseen sisältöön, muun muassa nettipornosta. Kiitos vielä, Niina.
Kiitos, moikka. Moi moi!